Nykyään stressien kiireen keskellä viehättää se hetkellinen rentouden tunne. Myös kavereiden seurassa on kiva kelailla syntyjä ja syviä aina ajoittain. Kannabis tuntuu terveellisemmältä vaihtoehdolta alkoholiin verrattuna ja samalla välttää darran. Rentoutunut olo, luonnollisuus, mietous, tuoksu ja asenne. Kannabiksen vaikutus mielenterveyteen. Käyttö voi laukaista psykoosisairauden, mikä myös pelottaa. Käyttäjät usein leimataan huumeongelmallisiksi, rikollisissa piireissä pyöriviksi toisen luokan kansalaisiksi. No lähinnä en haluisi siitä merkintää mihinkään, kun ei voi ikinä tietää, mitä sitä loppujen lopuksi tulevaisuudessa haluaisi tehdä. Yritän aina seurata tarkasti vointiani käytön yhteydessä psykoottisten oireiden varalta. Sosiaalisten suhteiden rajoittaminen ja asioiden piilottelu. Kannabiksen passivoiva efekti ja toleranssin nousu. Myös se, mitä saa oikeasti, kun on ostavinaan kannabista. Vaikka sanotaan, että kannabis ei koukuta, on sen aiheuttama rentous ja kelat sellaisia, mitä kaverit tuntuvat hakevan yhä uudelleen ja uudelleen. Kaverin passivoituminen ja se, ettei hän itse näe käytön lisääntyvän ja rahojen hupenevan. Koko elämän pyhittäminen kannabikselle. Silloin, jos olen ollut kaveriporukassa pitämässä hauskaa tai viettämässä iltaa, ja se on ikään kuin koettu kuuluvan siihen. Ei kuitenkaan siksi, että kukaan olisi painostanut, vaan siksi, että tulee FOMO, jos muilla olisikin superhauskaa ja mulla ei. Päihteissä on silleen ikävä puoli, että mitä huonommin henkisesti menee, niin sitä enemmän tekee mieli. Aika samanlaista kuin nyt, vähän tylsempää, kun yksi nautinto jäisi pois. Liiallinen käyttö vaikuttaa mielestäni mielenterveyteen ja ajatteluun, ja ei aina niin positiivisesti.